Joo, okei. Nyt ajetaan taloudellisen ajon reitti, eli tästä lähdetään liikkeelle. Ja heti liikkeelle lähdön jälkeen kakkonen. Ja käännytään seuraavasta oikealle, niin mennään vaihde kerrallaan. Sitten päästetään moottori jarruttamaan, päästään nollakulutuksella. Ja aika usein pystytään kääntyä numerolla 3. Oppilaalla on varmempi opettaa kääntymään numerolla 2, kun ei tiedä minkälaisella autolla he ajaa. Joo, sitten mennään 4 ja siellä tulee aika hankala risteys, niin kevyttä liikenne katsotaan ja sitten moottorijarrutuksella. Sitten 2 taas kytkin ylös. Ja alamäkeen lähdetään 2 sitten. Sitten hypätään 2 4. Sitten 5. Eli mennään aina ylimmällä vaihteella, millä se auto jaksaa vetää. Vähän ennen mäin lakee, sitten otetaan jo jalka pois. Nyt siellä on punainen. Pannaan hetkeksi vaikka 2 moottorijarrutusta ja nyt hypätään 4 takaisin. Eli pyritään elämään tätä liikennetilannetta mahdollisimman pitkään eteenpäin. Taas turvaväli kuntoon. Eli taloudellisen ajamisen perussääntöjä on, että pitää lukea liikennettä mahdollisimman pitkälle ja hyvä turvaväli. Eli sille sanotaan, että turha antaa jarruttamalla lämpöä noille harakoille ja muille. Eli kosketaan jarruun niin vähän kuin mahdollista. Sitten mennään 5 ja toivotaan parasta, että valo säilyy vihreänä. Turun niin sanotulle lamppusuoralle. Nyt nähdään siellä kaukana edessä on liikennevalo punaisena. Eiköhän se ehdi vaihtuu vihreäksi. Nyt mä otan jo sitten 6 vaihteen ja me mennään toinen valo vasempaan, niin vaihdetaan hyvissä ajoin kaistaa. Taloudellisessa ajamisessa mun mielestä kannattaa miettiä myös sit vähän muita autoilijoita. Nyt meillä ei ole takana lähimaillakaan ketään, mutta se, että ei kannata turhaan hermostuttaa muita, että kohtuus tässäkin lajissa. No nyt siellä on punainen valo, ei paineta kaasua enää, annetaan mennä moottorijarrutuksessa 0 kulutuksella. Sitten vaikka 4, kytkin ylös, taas moottori jarruttaa ja nyt olisi tarkoitus kääntyä vasemmalle. Sitten otetaan 2 ja nyt jos ei ole hirveä tuuri, niin nyt joudutaan jarruun koskeen. Eli jarrulla jarrutetaan ja nyt kytkin pohjaa. Sitten laitetaan vaihde vapaalle, kytkin ylös. Eli start and stop niin toimii. Joo, tää on reitin hankali risteys. Eli sit kytkin pohjaa 1, auto starttaa. Itellään heti 2. Siellä menetään tulla punaista päin ja sit käännytään vasempaan. Ja taas katsotaan kevyt liikenne myös takaa. Ja sit päästään 40 alueelle. Nyt kiihdytetään pikkasen reilummin ja hypätään 2 4. Tässä mä ajan tarkoituksella pikkasen lähellä keskiviivaa kuviteltua sellaista, niin nyt jos tuolta tulee pihalta joku auton keula tai joku lapsi, niin saadaan pikkasen niinku reagointiaikaa. Eli tää on vähän niinku valtameriaaltoa. Loivat kiihdytykset, loivat jarrutukset, ei semmoista kuin
Turussahan tää kuuluisa laulustakin tuttu merialueairisto, niin siellä on terävät aallot eli rajuja kiihdytyksiä. Nyt mennään vaikka kolmosvaihteelle ja taas katsotaan ja sitten pyritään takaisin neloselle. Liikenneturvallisuus on aina tietenkin ykkössijalla, että ei sit mitään satu. Siinäkin on suojat ja aika kiitollisesti piilotettu. Joo, tulee kohta tiukka mutka, sit siellä tulee liikennevalot, sieltä lähdetään sit takaisin keskustaa kohti. Eli nyt te vaihdetaan ennen mutkaa niin kolmoselle ja joudutaan menee aika hiljaa, tähän hädintuskin 2 autoa mahtuu. Yritetään se nyt kolmosella taktikoida läpi, noin. Ja sitten vasempaan, ja siinä on tosiaan se liikennevalo, niin katsotaan päästäisikö pienestä vauhdista kakkosella. Kyllä vain. Ja tuolla on vielä poikkiliikenteen liikennevalo vihreä, eli otetaan vaihde vapaalle, kytkin ylös. Se on noin 10 sekuntia, jos paikallaan on, niin sitten varmasti jo kannattaa start-stop-järjestelmää käyttää. Kytkin pohjaan, käynnistys taas automaatti sellainen, ja onko siellä Tesla, päästään sen kanssa, niin yhtä aikaa kääntyy. Takapolkupyörä, havainnointi, vähän reilumpi kiihdytys, nelonen. Kiihdytetään taas kohtuu ripeästi ja suoraan kuutonen. Ja nyt katsotaan kauaksi, niin ei mahda vihreänä pysyä toi valo ja sieltä se punaiseksi meni. No nyt me otetaan viitonen, moottori jarruttaa. Sitten otetaan nelonen, taas annetaan moottori jarruttaa. Kolmonen. Ja nyt mä otan pienen jarrukontrollin, eli mennään ja sitten vielä kakkosta ja katsotaan päästäänkö pienestäkään vauhdista. Menee ykkösen puolelle. Ja nyt mä oletan, että me saadaan vihreä alle 10 sekassa, niin ei oteta start-stoppia. Joo, eli nyt siitä ei välttämättä olisi ollut hyötyä. Heti kakkosta, vähän ripeämpi kiihdytys, suoraan nelosta. Taas kiihdytetään suht ripeästi ja sitten mä hyppään suoraan kuutoselle, noin. Ja sitten meillä on tavoite mennä tuolta niin yhden kaistan verran ja me seurataan noita asematopasteita. Kolmonen, moottori jarruttaa, kytki on ylhäällä. Kakkonen, moottori jarruttaa. Ja nyt niin kun autossa on start and stoppi, niin se on vähän kaksipiippunen, että hidastellaanko me viimeisen saakka moottorijarrulla vai mennäänkö me sitten tohon jonoon suosiolla ja sitten me laitetaan siellä, niin start and stop toimii. Nyt tuli väärä valinta, eli nyt olisi kannattanut se start and stoppi käyttää tai jättää käyttämättä. Eli sit kun on tuttuja reittejä, niin niissä pystyy taktikoimaan aika hyvin, tietää miten ne valot vaihtuu. Joo, sit me kiepautetaan tän sillan jälkeen oikealle ja ajetaan tän saman sillan alta. Nyt mä menin tarkoituksella kolmosella. Siellä on vielä vihreä, laitaan kakkosta. Ja sitten katsotaan pysyykö se vihreänä. Pysyy, eli sitten pysäytetään, vaihde vapaalle ja kytkin ylös. Joo, täällä Turun suunnalla taitaa olla aika tarkkaan maan aggressiivisemmat autoilijat, eli täällä tosiaan saa olla varuillaan, kun taloudellista ajoakin harrastaa, niin täällä ohitellaan välillä miltä puolen tahansa, eli ei ole mikään hirveän helppo liikenneympäristö. Nyt se meni jalankulkuvalo punaiseksi ja siitä sitten päästään liikkeelle. Heti kakkonen ja annetaan vähän moottori jarruttaa ja niin kuin huomaattekin, ei tästä pääse kiertoliittymän liikenneympyrä, niin oikea on ainut mahdollinen. Ja sitten me vaan ajetaan takaisin tonne satasellille.
taas mentiin moottorijarruttamalla. Sitten päästiin heti liikkeelle. 2. Sitten vaan jo 3. Ja taas katse kaukana ja huomataan, että siellä olisi vihreä nuolivalo. Mahtaako säilyy? Se on nyt siinä ja siinä. Juu, ei säily se jalankulkija painottaa, pyöräilijä nappia, niin tästä tuleekin pitkä odotus. Ja taas vaihde vapaalle ja kytkin ylös ja start and stop järjestelmä toimii. Ja katsotaan tuossa lopuksi, niin toi on nyt toi kulutus tuossa näytössä näkyykin, eli periaatteessa hiljaisena aikana niin mä oon lähes saman reitin ajanut kerran aikaisemmin, niin mä oon päässyt se 5.1 ja meillä oli 2 opettajaa ja sitten 4 oppilasta ja syventävässä vaiheessa otettiin taloudellisen ajon kilpailu. Häni tuskin sen sitten voitin, mutta täytyy sanoa, että vaarallisen hyviä oppilaita, yksi kaveri varsinkin, niin selvästi osasi taloudellisen ajon. Joo, tässä tulee kiusallisen pitkä punainen, se riippuu noista jalankulkijoista, niin jos ei siinä heitä ole, niin tästä olisi päässyt paljon aikaisemmin. Joo, nyt mennään vaihde kerralla, koska tuossa näkyykin jo teemme kohde, mihin me palataan. Eli 2. kääntyminen. Tää on Turun vaarallisimpia kääntymisiä ja sitten niin palataan sinne lähtöpaikkaan. Tää on legendaarinen huoltoasema ollut täällä ikiajat. Joo, mennään vaikka vähän tuonne sivupaan. Ja tuolta näytöltä nähdään sitten noi keskinopeudet ja kulutukset ja eipä niissä sitten sen enempää kommentoitavaa. Kiitoksia.